Niko, paljon no, vastaus. En osaa sanoa. No, minäpä näitäkin aina pistää. Virus! Noni, nyt on tilanne päällä. Punainen koodi, punainen! Okei, tässä on ihan vähän tilanne päällä. Tässä on vähän tilanne päällä, mutta... Mä tuun ihan just. Kato! Meidän pitää löytää se virus.
virus, virus! Keskus. Kyllä, kuuluu. Yhteys on hyvä. Joo. No niin. Täällä koulutuskeskus Valolla on tänään tapahtunut paljon kummia. Pahamaineinen virus on päässyt karkuun. Ja sen syystä oppilaat ovat alkaneet sekoilemaan. Minulla on tässä kanssani poika nimeltä Päivi. Miten on, Päivi? Onko virus vaikeuttanut opiskeluasi? Onko viruksesta ollut haittaa ollenkaan? Pidätkö anaaliseksistä? No niin, ja täältä tällä erää. Ne nyt takaisin Pasilaan. Perkeekö se virus kiinni? Olisin niin lähellä. No niin on kyllä jo. Pitää varmaan alkaa koko kyllä tai vastarintaa tässä. Vai? Vähän se on. Missä se Tommi on pysynyt? Käydä oikein Tommi. Käydä oikein Tommi. Niin, mä ostin tossa pari päivää sitten tuota Pleikka 3. Mä ostin itse asiassa pelin Gran Turismo. Mulla on semmonen yksi kenttä. Hei Samuli, onko sulla tää peli? On joo. Joo, hei, onko sä koittanut sitä kenttää, mikä on tosiaan Monte Carlossa? Tommi! Nyt on tiukan paikan. Virus on kadonnut. Minä ja Jouni olemme valmistelleet vastarintaa virusta vastaamme. Me tarvitsemme sinua, Tomi, nyt heti paikalla. Mä otan tästä tän tuolle. Hyvä idea. Mennä. Joo, no niin. Hei, ota kaitsua lateksi mukaan. Joo, me tarvitaan niitä. Hei, Tetsko! Soitin just Anskulle, että hakee kaitsuja anteeksi. Me ollaan kokoamassa vastarintaliikettä virusta vastaan. Tarvitaan kaikki opettajat tähän nyt. Siis on kauhea. Kai siis Kourikin on mukana. On, totta kai. Se on hyvä. Me kaikki tiedämme, miksi olemme täällä. Virus on kadonnut. Ja joo. Se on löydettävä. Jouni, sinua on varmasti jotain sanottavaa. Joo, niin on. Joo, kiitos. Joo, hei, kulta, hei, moikka. Joo, elikkä. Me saatiin Tarjalta suostumus meidän operaatioon. Tarjalta? Me laskemme mukaan, me löydetään virus, kun 5 tunnin päästä tuon koulupihasta. Me tarvimme aseet. Tarja, suojelushenkilöinen. Anna. Latex. Kaitsu. Terska. Koura. Linkholm on tarvitsee omat aseensa. Nyt mennään. Oh!
Ylöjärven lukiolla on saatu tänään mahtavia uutisia. Viimeisessä verisessä taistossa opettajat kohtasivat viruksen ja saivat viruksen kukistettua. Poika nimeltä Päivi on myös saanut puhekykynsä takaisin. Päivi, miltä nyt tuntuu? Tosi hyvältä kyllä tuntuu mun mielestä. Ei tässä kyllä mitään sitten enää. Ihan hyvä. Hienoa. Palatakseni eiliseen aiheeseen. Oletko jo pohtinut vastauksesi? No, ei nyt silleen, mutta kyllä. Hienoa. Tähän on hyvä päättää tältä päivältä. Kiitos ja takaisin Pasilaan. Ensimmäinen pilalle mennyt kohtaus. Vittu saatana. Mä mennään. Takaisin Pasilaan.